Hyvää perjantai-huomenta kaikille webinaariosallistujille. Hyvää huomenta minunkin puolestani. No niin, tänään on meidän toinen webinaari. Eilen me puhuttiin vähän, mitä Microsoft on julkaissut. Kyllä, viime viikon Igniteissa kyllä tuli paljon julkistuksia myös projektitoimintaan liittyen. Tänään me halutaan kertoa teille, mitä me Sulavalla ollaan ajateltu, että projektihallinta voisi olla täällä Office 365-ympäristössä ja miten nämä Office 365-työkalut taipuu projekti- ja salkuhallintaan. Kyllä. Hyvä. Hei, ketä me ollaan? Mikko Salo, Ilkka Kyllä. Suvanto, niin kuin kalvoista näkyy. Me ollaan Mikon kanssa tehty projektihallintaa pitkään jo. Mulla on jo 16 vuotta takana, Mikolla jo 9 vuotta takana. Tehdään Microsoftin projektihallinnan työkaluilla ratkaisuja asiakkaille ja koulutetaan niitä. Mutta me ei ole kahdestaan, meitä on tämmöinen Core-porukka, joka Sulavalla näitä tekee. Sulavalla, meitä on yli 100 jo. Kyllä. 100 sulavalaista palvelee näillä samoilla työkaluilla ja tuotteilla eri alueilla. Ja tämä 4 hengen porukka, niin tämä, me ollaan keskitty projektisalkuhallintaan. Kyllä. Sulava. Niin, mikä Sulava ottaa sitten toisaalta, niin mehän ollaan tämmöinen kaksijalkainen yritys siinä suhteessa, että meillä on koulutus- ja konsultointiliiketoimintaa, eli siinä mielessä ollaan ainutlaatuinen organisaatio, että me itse asiassa koulutetaan niitä asioita, joita me itse konsultoidaan. Eli meillä on sekä teoreettinen että käytännön osaaminen hallussa. Eli luokassa me puhutaan aika paljon teoreettisia asioita, mutta kerrotaan myös, miten ne käytännössä tapahtuu. Ja taas toisinpäin. Voidaan kertoa, että teoriassahan tämä toimisi näin, mutta... Mutta käytännössä näin. Niin. Hei, ei sulla vasta sen enempää. Mennään päivän agendalle. Eli mitä me halutaan teille näyttää on, että minkälainen ratkaisu me ollaan rakennettu. Ja demota sitä ihan livenä, näyttää, että miltä se näyttää käytännössä. Ja sitten puhutaan vähän siitä, että mitä se vaatii tuolla Office 365 maailmassa, että näitä asioita pystyy käyttämään. Kyllä. Yes. Hei, muutama kalvo, ei hirveästi kalvo, muutama kalvo vähän perustelee teille, että miksi me ollaan lähdetty tämmöiseen mietintään kuin Work Management. Ja oikeastaan kaikki lähtee siitä, että me ollaan koettu Mikon kanssa aika pitkään, että työkalujen pitäisi olla älyttömän helpot loppukäyttäjän näkökulmasta, jotta se tieto, mikä siellä syötetään, olisi ajan tasalla ja sitä tulisi ylläpidettyä. Ja aika usein me törmätään siihen, että meillä on ihan loistavia ideoita, että hei, tehdään tämmöistä ja tämmöisiä niin kuin kenttiä ja työnkulkuja ja muita projektihallinnon näkökulmasta, mutta ne kaikki monimutkaistaa asioita ihan hirveästi. Ja silloin se käytettävyys vähän kärsii. No, nyt nämä uudet tuulet, mitä Office 365 tarjoaa Power Platformin ja näiden uusien julkistusten myötä, on tullutkin mahdollisuuden rakentaa projekti- ja projektisalkunhallinnan päälle älyttömän yksinkertainen toteutus. Kyllä, ja ehkä vielä sanottuna siihen, että ei pelkästään se, että ne niin pystytään rakentamaan yksinkertainen toteutus, mutta se, että meidän alustana toimiikin Teams. Juuri näin. Eli se, että meillä ei ole enää erillisiä paikkoja, joissa me käydään niitä tietoja syöttämässä. Joskin Teams on ollut jo olemassa kollaboraatioalustana pitkään, mutta sitä ei ole suoranaisesti voitu hyödyntää ihan täysin projekti- ja salkuhallinnassa täysverisesti. Kyllä. Eli ehkä tänä päivänä kiitos Power Platformin, joka tuo lisää elementtejä. Juuri näin. Ja se on niinku se meidän kolme niinku tärkeää, että helppokäyttöisyys, nätti, visuaalinen ilme, nykyaikainen ilme ja semmoiset työkalut, mitä muutenkin me käytetään jo meidän jokapäiväisessä työskentelyssä. No mitä se Office 365 tarjoaa sitten siihen projektihallinnan näkökulmasta tehtävien ylläpitämiseen? Tässä on tämmöinen hieno kalvo joka on omaa designia, niin täältä löytyy ajatus siitä, että kun X-akselilla siirrytään oikealle päin, niin myös organisaation vaatimukset projektin hallinnalle ja projektitiedon ylläpitämiselle kasvaa. No mitä työkaluja sitten Office 365 tarjoaa tähän tarpeen ja vaatimusten täyttämiseen? Niin ihan vasen alakulma, niin täällä on se sankariprojektipäällikkö, lyijykynä, ruutupaperi, muistinpanot sinne, ei tarvitse jakaa kellekään, kukaan ei ole kiinnostunut projektitoiminnasta. Mutta heti kun halutaan alkaa ottaa ohjelmia käyttöön, niin ensimmäinen aika loistava sovellus on Todo. Kyllä. Todo on Office 365:n tämmöinen tehtävienhallinnan sovellus, joka kerää sulle yhteen esimerkiksi Outlookin sähköposteista ja Outlookin taskeista asioita, myös Plannerin taskeista, mutta se tarjoaa sulle sen henkilökohtaisen paikan sun omille tehtäville. Ja siinä se on ihan loistava. Kyllä, ihan loistava. Mobiilikäyttöliittymä. Mobiilikäyttöliittymä, joo. Eli siinä mielessä hyvä työkalu, mutta
Niin. Siellä on se mutta, eli siitä huolimatta kaikkea, mitä minä teen Todossa, olkoonkin, että Plannerista tulee mulle tietoa, ja sieltä ehkä välittyy totta kai tietoa takaisin, mutta mitä minä teen Todossa, ei niistä mun omista tekemistä välitykään kellekään. Kyllä. Eihän meillä ole silloin näkyvyyttä niihin asioihin. Eli heti kun sun vaatimukset kasvaa siihen, että sun pitäisi jakaa tietoa muiden kanssa, niin se Planneri astuu kuvaan. Eli Planneri on se työkalu tuolta Office 365, missä sä luot tehtäviä, voit osoittaa niitä toisille, että hei, voitko tehdä Mikko tämän ensi perjantaihin mennessä. Ja mä voin seurata Plannerin avulla, että tekeekö Mikko sitä ja onko se jo tehty ja niin edespäin. Mutta nyt sitten kun Plannerin kyvykkyys loppuu, ja se loppuu siinä vaiheessa, kun asioita pitäisi alkaa aikatauluttaa. Eli aikatauluttaa niin, että me nähtäisiin, että mikä tehtävä on toisesta tehtävästä vaikka riippuvainen, tai lähtee luomaan sellaisia rakenteita, että meillä mitkä tehtävät liittyy tiettyyn kokonaisuuteen ja minkä niiden vaikutus on toisiinsa, niin siinä vaiheessa Plannerin kyvykkyys loppuu. No, mutta aina viime viikkoon asti on ollut aika pitkä hyppäys tässä kalvossakin, jos ajatellaan, että hypätään tänne Project Onlineen, joka on vanha tuote jo 84 Microsoft itse asiassa ensimmäisen Microsoftin projektityökalunsa julkaisi, ja tämä on sen perua, eli se moottori, mikä tuolla pyörii, niin on elänyt vuodesta 84 asti. Ja se tarjoaa organisaatioille oikeastaan aika kattavan projektin salkunhallinnan, projektinhallinnan, resurssinhallinnan ja kaiken semmoisen niin kuin paketoituna yhteen tuotteeseen. Mutta se hyppäys on aika pitkä, jos ajatellaan siitä, että hypättäisiin Plannerista suoraan tämmöiseen täysveriseen projektinhallinnan työkaluun. Viime viikolla Igniteissa Microsoft julkaisi tähän Plannerin ja Project Onlinein väliin uuden työkalun nimeltä Project for Web. Project for Web on nyt tämä uusi moderni tapa tehdä projektin aikataulu- ja tehtävähallintaa Power Platformissa. Ja siihen meidänkin tämä meidän sulava work management -työkalu tukeutuu, kun puhutaan siitä monipuolisemmasta aikataulutustarpeesta. Niin sen takia tämä meidän sulava work management -ajattelu istuu oikeastaan aika hyvin tähän väliin, että käytetään me jo Planneria, sopii edelleen siihenkin, mutta ei ehkä vielä haluta mennä niin pitkälle, että halutaan ihan täysveristä projektinhallinnan, projektisalkuhallinnan työkalu Project Onlinein käyttöön ottaa, niin siihen väliin istuu tämä meidän sulava work management. Kyllä, ja miksei jopa skaalaudu siinä välissä, eli ne tarpeet voi olla sieltä hyvinkin yksinkertaisesta tiimistä Plannerin kanssa luotuna, vähän pidemmälle vietynä joihinkin toisiin projektityyppeihin, joissa taas syntyy niitä aikatauluja Project for Webin avulla, eli kohta kun nähdään demoa, niin päästään vähän paremmin pureutumaan tähän, että miten se voi skaalaudu. Mutta tämä on se perustelu, että mihin väliin tavallaan me ollaan tätä ajateltu. Ja jos miettii nyt niitä teknologioita, mikä tässä ratkaisun taustalla on, niin kyllä se moderni käyttökokemus Office 365 on se draivaava tekijä. Sieltä tulee nämä mahdollisuudet käyttää botteja, Power Appseja, Power Payita, Power Automationia, joka on itse asiassa Flown uusi nimi viime viikolla muutettuna. Ja sitten tietenkin tämä Power for Web. Eli puhutaan pitkälti käyttöliittymäkokemuksesta, joka on niin muilla sovelluksilla jo toteutettuna. Ja sitten ehkä se iso, että mihin se tieto tallentuu, niin tämmöinen kuin CDS, Common Data Service, joka on sitten Office 365 tämmöinen paikka, mihin tallennetaan tietoa. Kohta vähän lisää siitäkin. Tähän kalvoon me haluttiin oikeastaan kiteyttää ne sovellukset ja ne ikonit, että mitä kaikkea me ollaan käytetty ja mitä meidän mielestä projekti- ja projektin salkunhallinnassa voidaan hyödyntää tuolta Office 365 -paletista. Kaiken keskiössä on Teams. Kyllä. Se on se. Käyttöliittymä alusta tekemiselle on Teams. Täällä oikeassa alakulmassa on Teams, joka on ehkä se isossa roolissa nimenomaan käyttäjän näkökulmasta. Ja käyttäjä ei edes pakosti tule koskaan tietämättä, mitä näitä taustapalveluita siellä tapahtuu, kun hän tekee jotain klikkauksia tai muuta. Mutta käytännössä sieltä löytyy Power Appsia, Power Automateja ja Power Bayitä. Ja niiden varaan rakentuu se älykkyys ja se käyttöliittymäkokemus. Ja kun taas sit miettii sitä aikataulutus tarvetta, mitä äskeisessäkin kuvassa kerrottiin, niin täältä voi sitten valita, että mikä on se tämän projektin tarve tehdä sitä aikataulusta. Kyllä, eli ei ole pakollisesti valittuna se, että meillä on Project for Web, niin se ei ole silloin joka paikassa aikataulusmoottori, vaan se voi olla nimenomaan organisaatiossa tietyllä projektityypillä. Mm. Esimerkiksi kun taas toisella siellä on Planner taustalla. Kyllä. On ad hoc -tyyppinen, ei vaadi niin paljon kompleksisuutta ja ehkä semmoista hierarkiaa ja toisiin tehtäviin riippuvuuksia luomista, niin silloin voidaan myös määritellä se näkökulma, että mikä on tarve missäkin välissä. Hei, nyt mä päästän Miko. Yes. Näytä meille, mistä on kyse. Kyllä, eli nyt tultiin meidän demo Teamsiin,
Ja täällä meillä se kantava ajatus, kun ollaan lähdetty miettimään tätä asiaa, on PMO-näkökulma, eli Project Management Office. Ja Project Management Officella on tietenkin semmoinen rooli, että yleensä seurata sitä, mitä asioissa tai projekteissa tapahtuu, mikä on tilanne, ehkä vähän muistutellakin projektipäälliköitä asioista, statuksen päivittämistä ja näin poispäin. Ja me ollaan luotu tämmöinen yksi tiimi, on PMO-tiimi, ja PMO-tiimistä meitä löytyy tietty elementti, eli ihan puhas Teams, joka on sitten vähän jatkettu näillä muilla elementeillä. Ja yksi semmoinen iso asia on tietenkin se, että kun se sähköpostimaailma on ehkä vähän semmoinen riesäkin nykypäivänä, että tulee paljon niihin kaikkiin, että siihen reagoida ja näin poispäin, niin ehkä päästä siitä vähän pois ja kohdennettuna tänne. Eli käytetään esimerkiksi PMO-osaltakin niin tätä keskustelukanavaa, jolloin pystytään vähentämään sitä sähköpostin määrää ja täällä viestimään, plus että se tieto on tallessa kaikille nähtävillä toisin kuin omissa sähköposteissa. Eli lähtee hyödyntämään jo pelkästään tästä näkökulmasta. Eli jokaisella organisaatiolla, jos ei välttämättä Project Management Office, niin aina kun otetaan jonkunlainen ratkaisu käyttöön, niin löytyy ainakin vähintään pääkäyttäjiä, jolloin heillä on sitten täällä viestintäkanavaa. Ja miksei? Yhtä lailla ihan Teamsista tulevia tiedostoja ja näin poispäin. Eli tännehän voidaan rakentaa sitten ohjeita ja mitä vaan sisäistä tiedottamista ja PMO omaa tarvetta. Mutta näähän on perus Teamsiin. Mitäs sitten, kun mä klikkaan Project Portfoliota? Nyt meille aukeaa salkkunäkymä. Eikö se ole muuten näin, että jos miettii meidän asiakkaita, mitä me ollaan tässä jo rakenneltu vuosia näitä, niin tämän näkymän saaminen on, voisi sanoa, että suurin tarve projektisalkun hallinnan niin kuin parantamiseen on se, että nähtäisiin edes yhdessä paikkaa, mitä projekteja meillä on käynnissä. Meidän kaikki demot on lähtenyt aina liikkeelle tästä näkymästä jossakin muodossa, että siellä on liikennepalvelut ja projektit, ja yleensä on ensimmäinen kommentti, tätä me tarvitaan. Mm. Eli se yksinkertainen näkymä, eli yksinkertaisesti listattuna projektit, mitä meillä on käynnissä, mikä niiden tilanne tällä hetkellä on eri näkökulmista, on se kustannus, resurssit, aikataulu ja näin poispäin. Ja plus muuta semmoista tietoa, mitä halutaan, kuten vaiheistusmallia, kuka on projektipäällikkö, valmiusasteita. Mm. Eli perustietoa projektista, yksinkertainen näkymä, joka päivittyy, kun projektissa päivitetään tietoa. Just näin. Hyvin, hyvin selkeä. Mut väitän, että yksi isompi kysymyksiä teillä tällä hetkellä on se, että missä tämä data on? Kyllä, kyllä. Ja mistä tämä tässä yleensä kauttaan tulee. Mistä nämä projektit syntyy tänne? Eli se, että meillä on tässä nyt yksittäinen PMO-teams, niin eihän tämä välttämättä niin kuin vielä ratkaise sitä kysymystä, vaan meillähän täytyy syntyä niitä projektielementteitä. Mm. Ja yksi tapa, mitä me ollaan täällä ajateltu, on täällä löytyy ihan yksinkertainen lomake, jolla luodaan projekti. Eli nyt ei tarvitse enää miettiä, mihin mun pitää mennä, kun tulee tänne lomakkeelle. Ja jos mä tästä täytän esimerkiksi yhden projektiehdotuksen sulava webinaari, en osaa enää painella näppäimistä, joka on nähtävästi demo. Ja katsotaan tuosta, niin meillä löytyy projektityyppi. Ja tiedättekö, että tämä on se nyt se kaiken ajalla. Tämä on se juju, millä te saatte teidän projektihallintaan niin kuin kuntoon, että te pystytte arvioimaan, että minkälaisia erilaisia projektityyppejä teillä on. Miten ne eroavat toisistaan elinkaaressa, miten ne eroavat toisistaan tietojen täyttämisessä, ehkä vaatimusasteella johonkin raportoinnin osalta. Että erilaisia projektityyppejä. Kyllä, kyllä. Eli me voidaan täältä esimerkiksi miettiä, että meidän small projekti voisi olla sen tyyppinen, jossa meillä on vain planneri. Mm. Meillä ei ole minkäänlaista aikataulua, mutta meillä on silti perustiedot, statustiedot. Eli me tiedetään, missä menee siellä salkussa, mutta se ei sisällä mitään aikataulusta eikä muuta. Kun taas toisessa näkökulmassa meillä voi olla vaikka medium- tai large-projekti, joka sisältääkin jo enemmän aikataulutuselementtejä ja prosessia. Kyllä. Mistä tämä sitten taas tulee? Mikä tämä lomake oikein on? Eikö tämä web-sivu? Power Apps. Mm. Tässä on hyvä esimerkki siitä, että miten yksinkertaisella Power Apps-lomakkeella voidaan tuoda visuaalinen käyttöliittymä käyttäjäkokemukseksi Teamsin päälle. Tämä sama Power Apps-sovellus toimii tosin kyllä saman tien selaimessa, mobiililaitteella ja muualla, eli se käyttäjä voi käydä luomassa tämän projektin aika monella eri välineellä, kunhan se vaan avaa projektin luontilomakkeen. Kyllä. Nyt me ollaan tuotu se vaan Teamsin käyttöliittymä. Kyllä. Ja tuossa oli puhetta tuo älykkäitä lomakkeita ja muita, niin älykäs ei välttämättä aina tarkoita sitä, että se on kauhean kompleksi. Nimenomaan. Vaan se voi olla hyvin yksinkertainen, sitä älykkyyttä on paljon enemmän siellä taustalla. Juuri näin. Ja katsotaan tästä. Me luodaan tämmöinen demoprojekti meille ja medium-projektityypillä laitetaan se syntymään sieltä. Eli nyt se laukas prosessi, joka synnyttää tietyn tyyppisen projektin, mutta sillä väliin. Mä haluan näyttää vähän, yksi kalvo. Vähän kalvoa. Joo. Otetaan yksi kalvo tähän väliin. Mä haluan perustella teille vähän, että mitä tuolla tapahtuu. Nimittäin, nyt kun Mikko äsken painoi tuolla että luo uusi projekti, me hyödynnettiin tällä hetkellä Power Apps
lomaketta. Se voi olla mikä tahansa muukin. Se voi olla niin, että teillä vaikka projekti syntyy ensinnäkin toiseen järjestelmään ja se laukaisee sen luontiprosessin, joka luo sitten projektin tarvitsemat perustiedot tämmöiseen CDS-tietokanta-tyyppiseen tallennuspaikkaan. Ja tämä on nyt se juttu, mitä tämä meidän Sulava Work Managementti tarjoaa tavallaan, on se, että on tämmöinen keskitetty ajatus, että mistä ne tiedot löytyy, minkälainen rakenne, hierarkisuus, kaikki siellä niin projektihallinnan näkökulmasta kannattaa rakentaa tänne tietovaraston päälle. Ja sitten se älykkyys siitä, että mitä nyt kun mä valitsin tuosta äsken, että me halutaan tämmöinen medium-tyyppinen projekti, niin mihin eri asioihin sen medium-projektin pitäisi ottaa kantaa? Esimerkiksi luoda vaikka, että hei, tämä projekti on semmoinen, mikä pitää luoda vaikka johonkin ERP- tai CRM-järjestelmään tietoa, että nyt on syntynyt uusi projekti. Se voi luoda vaikka Azure Boardsiin tai Jiraan. Niin, se luo suoraan, eli täällä on valmiita rajapintoja, mitkä pystyy luomaan niitä projektin perustietoja eri järjestelmiin. Mutta nyt se oleellisin asia on se, että siihen projektityypin taustalle mallinnetaan myös ja niin kuin mahdollisuus valita, että mikä on se aikataulutustyökalu, mitkä on ne työkalut, mitä me halutaan tämän tyyppisen projektissa syntyvän. Kansiorakenteet, dokumenttipohjat, planneritempleitit ja kaikki tämmöiset asiat. Ja sitten toisaalta myös se elinkaari. Kyllä. Jos ajatellaan tuotekehitysprojektia, niin aika useinhan ne elää jonkun tämmöisen porttimallin läpi ideasta sinne, että meillä on lopullinen tuote. Kun taas joku markkinointiprojekti, niin se on käynnissä ja päättyy. Kaksi ihan erityyppistä elinkaarimallia, niin miksi yrittää työntää niitä samaan putkeen? Kyllä. Ja se on tämän projektityyppiajatuksen idea, että nyt siellä tämä älykkyys luo, ne tarvitsevat tiedot sinne Teamsin päälle, mitä halutaan. Katsotaan, onko se niin älykäs? Käydään katsoa, mitä tapahtuu. Eli nyt kun mä loin sen sulavan webinaaridemon tänne, nyt näette täällä vasemmassa navigaatiossa meillä löytyy tämmöinen projekti. Ja sieltä löytyykin jo valmiina välilehti tai tuo kanava, josta löytyy keskustelut. Eli nythän isona ideana siihen, että me päästään myöskin tässä projektissa siihen tilanteeseen, että sähköpostia ei lähetetä niin paljon. Se on myös etu siinä mielessä, että jos henkilö liittyy projektiin mukaan, niin mistä me tosiaan nähtäisiin sitä menneisyyttä millään tavalla. Ei millään tavalla. Ja ollaan itsekin onnistuneesti käytetty jo projekteissa tätä nimenomaan, että me ollaan vähennetty sähköpostin määrää joskus jopa nollaan. Kyllä tämä on iso juttu, että viestintä siirtyy tämmöisestä push-tyyppisestä viestinnästä enemmän tämmöiseen pull-tyyppiseen viestintään. Eli sen sijaan, että projektipäällikkö päättää tuken tässä, että kenelle kaikille mä lähetän tämän viestin, niin nyt hän päättääkin julkaista sen viestin tänne conversationiin, jolloin ne kaikki, jotka onkin kiinnostuneita siitä viestistä, niin näkee sen. Eli enemmän jokainen itse päättää, mistä asioista mä olen kiinnostunut tietämään lisää. Ja toki sitten sillä at-merkillä maininnalla se projektipäällikkö kohdentaa sen viestinnän niille henkilöille, kenelle se ehdottomasti on tarkoitettu. Kyllä, mutta silloin se on näkyvissä kaikille muille, jolloin se sähköpostin maailman näkymättömyys katoaa ja meillä on enemmän tietoa, myös historiatietoa, juuri mikä on joskus jopa tärkeää päästä sinnekin katsomaan. Eli äärimmäisen hyvä työkalu siihen ja on tietenkin normaalia Teams-toimintaa. Myöskin ne tiedostot, joka vielä tuolla taustalla muhii nähtävästi, mutta sinne voidaan rakentaa, niin kuin Ilkka mainitsi, kansiorakenteita ja muita elementtejä, voi olla dokumenttipohjia ja muita käytössä valmiina. Mutta jos mennään katsoa, että meille syntyi sitten muutakin, eli nämä ei olekaan enää vakiotiimsi, eli nythän meille syntyi meidän projektille oma tietosivu tänne. Kyllä. Taas kerran, meillä onkin Power Apps. Just näin. Eli ne, mitä äsken näitte Power BI-raportilla siellä niitä tietoja, niin tämä on se paikka, missä projektipäällikkö pystyy ylläpitämään oman projektinsa tietoja. Eli rakennetaan Power Appsin lomakkeet ylläpitämään tietoa, ja tämän Power Apps-lomakkeen taustalla on sitä älykkyyttä, että mistä se hakee näille kentille niitä arvoja, minne se tallentaa tätä tietoa. Ja esimerkiksi niin kuin näette, me näytetään just juuri tämän projektin tietoa tässä lomakkeella. Ja käyttäjä ei tarvitse nyt tietää, mihin tieto menee, mitä tarvitsisi tehdä erikseen, jos mä teen erityyppistä projektia, vaan luon sillä lomakkeella sen. Ja yksi asia, mikä on tullut tässä ilmi myöskin, että monesti on kysytty, että miksi me laitetaan niin vähän sitä tietoa siihen, kun me ollaan nähty, että luodaan se projekti nopeammin, täytetään tietoja sitten, kun sen aika on. Kyllä. Eli nyt me päästäisiin täyttämään siihen, että mihin osastoon tämä projekti kuuluu, olkoon tänään vaikka se tuotekehitysprojekti, alkakoon vaikka meillä olisi tässä sellainen idea, niin se alkaisi vaikka tuossa parin viikon päästä maanantaina, ja sitten aletaan katsoa, että missä me tehtäisiin tätä. No esimerkiksi me voitaisiin sanoa, että no, tehdään Suomessa, projektipäällikkönä toimii niin tuolla on paljon käyttäjiä, ei laiteta siihen ketään. Ja sitten aletaan miettiä, että missä me ollaan menossa. Nyt me ollaan idealla. Nämä kentät, mitä te nyt näette tässä lomakkeessa, niin nämä on tämän meidän
voisi sanoa omaa tuotosta siihen, että miten me ollaan nähty, että hirveän usein asiakkaat haluaa nämä ikinä samanlaisia niin kuin, asiakkailla. Ei. Jokaisella teillä on ihan omat tarpeensa, että minkälaista projektitietoa mun pitäisi tässä kohtaa nähdä. Ja nyt tämä on se juju tässä koko hommassa, että tämmöisen lomakkeen niin kuin muokkaaminen kuuluu tähän käyttöönottoon. Mietitään yhdessä, mitä kenttiä teillä pitäisi olla? Mistä se tieto tulee? Millä se pitäisi mennä? Ja rakennetaan siihen se lomakke tähän käyttöön. Miten tietoa jaotellaan? Kyllä. Saman lomakkeeseen voi tehdä useampia näkymiä eri tiedolle. Eli saadaan silleen käytettävää, jolloin ei tarvitse hirveätä scrollauksia. Tallennetaan se tieto. Käväs vilkaisemassa, mitä muuta tänne on tullut. Meille syntyy myös se status-sivu. Eli vastaava poverauslomake, samantyyppinen, mutta täällä on statustieto. Eli nyt me päästään helposti sitten päivittämään, että mikä meidän tilanne oikein projektissa on. Voidaan kertoa, että on ihan ok näin aluksi ainakin, kun tämä lähtee liikkeelle. Mutta sen lisäksi meillä on vaihtoehtona laittaa myös, että meillä on haasteita. Ja jos me laitetaan, että meillä on haasteita, niin me voimme myös alkaa sitten kertomaan, mitä haasteita meillä tässä oikein on. Ja sitten tämmöinen makea juttu, mikä tämä mahdollistaa, tämä uusi ympäristö, niin aika usein meiltä kysytään, että hei, olisiko mahdollista saada jonkinnäköistä trendikäyrää siitä, miten nämä liikennevalot on muuttunut sitten ajan myötä. No tänne taustalla on kaikki nämä niin kuin valmiina käyttöön otettavaksi, eli pystytään tämän jälkeen luomaan raporttia Power Baylle, että hei, näytä mulle, miten mun liikennevalot on muuttunut ajan myötä ja niin edespäin. Eli tämä Power Platform on ihan fantastinen työkalu lähteä tekemään erinäköistä niin kuin räätälöityä tai ehkä ei räätälöity, konfiguroitua niin kuin toiminnallisuuksia teidän tarpeisiin. Kyllä, ja tuosta kun mainitsit, nimenomaan päästään pureutumaan myös siihen, että kun data oli silloin tätä ja tota ja sieltä löytyy selitykset, niin voidaan sitä käyttää myös tarvittaessa jonkinlaisena auditointivälineenä. Kyllä. Meillä on ollut tapauksia myös tähänkin käytössä. Eli tämmöisiä perustietoja, nämä syntyivät sen perusteella, että me luotiin Medium-projekti. Mutta sitten meillä löytyy vielä yksi elementti. Puhuttiin sitä aikataulutusmaailmasta. Nyt täällä on aikataulussivuna Schedule-sivusta löytyy Microsoftin Project for Web. Yes, nyt viime viikolla julkaistu uusi työkalu aikataulutus. Kyllä. Näytä meille vähän sitä. Eli ihan lyhyenä sanan, että jos verrataan siihen, että niin olette mahdollisesti käyttäneet Microsoft Project-tuotetta, eli työpöytäsovellusta, niin siellähän meillä on paljon kaikenlaisia elementtejä. Tämä on paljon yksinkertaisempi, tämä on moderni, me voidaan muokata näitä yhtä aikaa, näitä asioita täällä usean ihmisen kanssa ja näin poispäin. Jos tähän lähdetään tekemään, eli luodaan tänne ihan tämmöinen yksinkertainen runko. Tehdään kick-offi, sitten meillä on määrittely. Meillä on määrittelypalaveri, sitten meillä voi olla määrittelyn katselmointi ja sitten meillä voi olla määrittely valmis. Eli hyvin yksinkertainen rumake, kun lähtee tekemään Exceliin. Kyllä, mistä vaan tehtävistä. Niistä tehtävistä, mutta eihän tämä oikein riitä, kun nuo määrittely ja nuo määrittelyalaiset asiathan, niin eihän ne ole tuommoinen yksi pötkö asioita. Jos me lähdetään miettimään, niin me pystytään hyödyntämään näitä nimenomaan Project for Web-ominaisuuksia ja alkaa luomaan siitä hierarkiaa. Kyllä, osittamista. Kyllä. Tämä projektin osittaminen on tavallaan semmoinen asia, missä tämä älykkyys tulee, että on suunniteltu projektin hallintaan tämä ohjelma. Että kyllä sä voit samalla lailla sisentää jossain Excelissäkin asioita, mutta ei se ymmärrä tämmöistä projektiaikakäsitettä, minkä taas tämä uusi aikataulutusohjelma tuo tähän visuaalisena. Kyllä, sillä aikaa kun Ilkka tässä puhukin, niin mä nostelin tätä vähän esiinkin kenttiä. Eli nythän mä voisin lähteä miettimään tätä mun aikataulua siitä näkökulmasta, että no kuinka kauan nämä asiat kestää. Laitetaan tuonne päivän kesto, meidän määrittelypalaveri on päivän, tuolla on päivä ja olkoon tuolla vaikka nollakesto. Eli nythän se aikataulutti mulle asiat valmiiksi. Eli periaatteessa meillä on täällä alkupäivämäärä, meillä on loppupäivämäärä ja meillä on myös valmiusaste. Kyllä. Eli tätä on se, mitä se Excel ei pysty suoraan tekemään. Totta kai VBA-makroja ja kaavoja voi rakentaa. Mutta mitä sitten? Jos me mennäänkin katsomaan tästä ruudukkonäkymästä tämmöiseen toiseen näkymään, meillä on timeline. Tämä on makea. Visualisointi helposti. Kyllä. Mun mielestä helposti, koska tässä on paljon vähemmän kuin ennen muina ollut asioita. Tämä on simppeli. Tämä on kiva käyttää. Moderni käyttöliittymä meidän Gantt-kaavioihin. Kyllä. Eli ehkä voisi sanoa, että Microsoftin projekti on varmaan yksi tunnetuimpia Gantt-kaaviosovelluksia. Eli just siitähän Microsoftin projekti tunnetaan, että siellä on mahdollisuus luoda erilaisia Gantt-näkymiä sun projektin aikatauluun. Kyllä. Ja mikä tämän parempi? Uusi moderni tapa tehdä se. No just näin. Ja vielä helppo käyttää. Eli mä voin miettiä, että tämä määrittely alkaa kyllä vasta tuolla. Ja itse asiassa tämäkin voisi olla vasta tämä katselmointi luonnollisestikin riippuvainen tai
tuolta lähtee nyt altisvahingossa tuotettu sivu. Ja jos katsotaan tuosta, niin sitten voin todeta, että no, itse asiassa nämä on riippuvaisia toisista. Eli mä vaan vedän tähän nuolen toiseen kiinni. Ja itse asiassa todetaan, että myös määrittelyn katselmointi ja määrittelyn valmis on riippuvaisia toisista. Ja kaikki liikkuu automaattisesti. Eli nyt mä voin todeta, että meidän määrittely kestääkin kauemmin, jolloin mä otan tästä kiinni tai siirrän sen paikkaa. Ja voin venyttää tämän kestoa esimerkiksi halutessani, jos osuisin tuossa venyttäen kestoa. Eli nyt tosiaan meidän riippuvuussuhteet ja tehtävät ovat toisistaan riippuvaisia, jolloin koko ajan tämä elää tämä aikataulu mukana. Visuaalisesti, vähän eikö kuin track and rock tyyppisesti. Eikö se ole aika helppo? Aika helppo. Tämä on niin kuin sitä, mitä niin kuin voisi sanoa, että nykyprojektihallinnassa niin kuin toivotaan paljon, että ei me tarvita paljon, meille riittäisi tosi yksinkertainen malli. Kyllä. No nyt Microsoft on se vihdoinkin tuonut. Eikä ylitäyttänyt kaikilla ominaisuuksilla tätä. Kyllä. Mutta sitten siinä on se varjopuoli. Riittääkö tämä teille kaikille? Niin. No nyt mikä tässä viime viikolla on siis julkaistu, niin versio 1. Ja Microsoft tästä työkalusta toivoo tosi paljon palautetta käyttäjiltä, että mihin suuntaan ne lähtee kehittämään tätä. Kyllä. Kehityspolku on kumminkin semmoinen, että tämä tulee jossain vaiheessa korvaamaan Project Online. Kyllä. Sen Microsoft on sanonut. Eli siinä vaiheessa, kun tämän kyvykkyydet kasvaa niin pitkälle, että näitä monipuolisia riippuvuussuhteita tai ehkä pääaliprojektin hallinnan riippuvuuksia ja muuta pystytään toteuttamaan, niin siinä vaiheessa se kypsyystaso nousee tarpeeksi. Kyllä. Tai ehkä jopa pystyy avaamaan tämän aikataulun siihen Microsoft-projekt-työpöytäsovellukseen ja tekemään oikein tarkkaa aikataulusta, vaikkakin täällä se on kevyen näköistä vielä. Kyllä. Eli vaihtoehtoja täällä. Sitä ei vielä pysty, mutta sitä on paljon pyydetty. Niin mä veikkaan, että se on siellä tulossa jossain vaiheessa. Että mä voisin napin painalluksella avata tämän siihen projektiklaienttiin, jolloin mulla olisikin ne kaikki hienoudet, mitä se projekti niin kuin tarjoaa työkaluna näiden tekemiseni käytössä. Kyllä. Mutta hei, näytäisi meille lisää. No, näytäisi lisää. Tämä ei ole tässä, mutta mä otan jo hypätä tuommoiseen valmiiseen projektiin. Joo. Sen takia, koska meillä on siellä enemmän dataa. Eli otetaan tässä olemassa oleva projekti. Eli vastaus kysymykseen, missä tämä data makailee. Täällä sijaitsee tämän projektin data. Mulla on täällä toinen projekti. Eli Motorcycle Helmet-projekti, jos mä avaan sen, sieltä löytyy jo paljon enemmän tietenkin tietoutta, eli löytyy keskustelua ja muuta. Mutta jos me katsotaan se aikataulua, jos on vähän enemmän dataa, niin me nähdään samanlainen ruudukkonäkymä, ja siellä on paljon tekemistä. Nyt täällä on myös henkilöitä liitetty tehtäville, eli me voidaan liittää ihmisiä, kenen pitäisi tehdä täällä jotain. Jos te olette käyttäneet Project Onlinea tai projektia, niin te olette törmänneet ajatukseen, että pitää rakentaa resurssiryhmä. Kyllä. Ensin, ennen kuin sä voit kiinnittää tehtäville. Tarviiks enää? Ei tarvi. Ei tarvi, eikä meillä täytyy olla resurssipuulia olemassa siellä taustalla, vaan nyt koko meidän AD periaatteessa on meidän resurssipuuli. Eli yksinkertaisesti täältä me voidaan lähteä lisäämään henkilöitä, jotka on jo lisätty tänne mukaan, kyllä, tai lisään uusia henkilöitä ihan hakemalla, joka hakee meidän koko organisaatiosta henkilöitä. Just näin. Paljon helpompaa. Taas tullaan siihen moderniin ja helppoon käyttöliittymään. Yhtä lailla on se timeline-näkymä, mutta mihin Ilkka viittasi, niin tässä vielä kaikki, on boardi. Jos planneri on tuttu, me ollaan nyt periaatteessa aivan plannerimäisessä näkymässä, eli aivan vastaava alun perin periaatteessa tässä perusnäkymässä, että on kanban-tyyppinen. Meillä on e-aloitettuja tehtäviä, käynnissä olevia tehtäviä ja valmiita tehtäviä. Eli hyvin, hyvin samanlainen käyttöliittymä, jossa nämä samat tehtävät elää. Eli jos me todetaan, että tämä development-tehtävä onkin nyt käynnissä, niin sen kun vaan siirretään se sinne. Eli nyt me saatiin se tehtävä siirtymään sinne käynnissä oleviin, samalla sen valmiusaste, että se nousi 50%. Eli hyvin plannerimäinen ajattelu. Meillä on ei aloitettu tehtävä 0%, käynnissä oleva tehtävä 50% ja valmis tehtävä 100%. Eli kolme valmiusastetta, mitkä useimmiten taas kerran riittää jo. Kyllä. Saadaan jotakin kuvaa, mitä tapahtuu. Tässä on yksi näkymä ja toisaalta tämä kortti täällä alla taas kerran on hyvin plannerimäinen siinä mielessä, mutta tämä ei ole sama. Ei. Eli meillähän on täällä erilaisia tekijöitä, kuten riippuvuudet. Eli nyt me voidaan tosiaan tehdä niitä riippuvuuksia toisiin tehtäviin. Jos mä sanoisin täältä, niin mä pystyisin lisäämään täältä eri tehtäviä asioita, joista tämä riippuu ja liikkuu niiden mukana. Just näin. Sen lisäksi täällä on myös muita tietoja, mitkä liittyy siihen projektihallinnan elementteihin, eli työmäärin. Työmäärin. Eli käytännössä jos miettii resurssihallintaa, niin tämä työkalu riittää siihen jo, että jos sä haluat kertoa, että kuka tekee millä aikavälillä ja kuinka paljon työtä, joka siis mahdollistaa käytännössä sulle kapasiteetin hallinnan. Kyllä. Nyt puhutaan aika simppelistä tasosta asioista, jos me puhutaan resurssihallinnan niin kuin
hallinnasta täältä, mutta tämä antaa jo näkyvyyden siihen, että milloin mä oon suunnitellut jonkun henkilön käytettävistä, kuinka paljon työtä se tekee tällä aikavälillä. Ja tämä kaikki tieto on helposti otettavissa ulos raporteilla. Kyllä. Mutta sittenhän täällä on vielä yksi asia, joka osuu täältä heti silmiin. Täällä on tämmöinen käsite kuin bucket, eli säilö. Mm. No, vilkaistaanpa sitä. Eli ihan yhtä lailla kuin siellä plannerin puolella, me voidaan myös täällä tehdä näitä säilöjä. Eli meiltä löytyy oletuksena to do, mutta sen lisäksi meillä on täällä näitä useampia tehtäviä. Eli täällähän me voidaan sitten tehtäviä liikuttaa sen mukaan, että jos meillä on dokumentaatio kuuluu jonkunlaiseen toimitukseen, me toimitetaan asioita, niin sehän riittää, kun me vaan viedään sitä. Mm. Eli eri näkökulma, samat tehtävät. Mm. Sama tieto, samat tehtävät. Eli mikään ei suoranaisesti muutu tuolla, mutta lähinnä vaan se, että kaikki aikajanat, kuka on tehtävälle kiinnitetty, ne muuttuu koko ajan sen mukaan, miten me pyöritellään tätä. Kyllä. Et me ollaan itse ihan älyttömän innoissaan tästä Microsoftin uudesta julkaisusta, ja me haluttiin tämä nimenomaan paketoida myös siihen, että tämä meidän Sulava Work Management Solution oikeastaan tukeutuu aikataulutusmielessä pitkälti näihin Microsoftin niin kuin uudistuksiin myös tämän aikataulupuolella. Mutta me ei haluta rajata sitä ajatusta pelkästään vaan tähän Project for Webin aikataulutukseen, vaan aikataulutusmoottorina voi olla vaikka Planneri. Kyllä. Tai se voi olla se Project Online. Ja samalla tavalla me halutaan tavallaan mahdollistaa sen käyttäminen sen Teamsin kautta. Kyllä. Täällä on yksi toinen demoesimerkki siitä, että me voidaan käyttää taustalla Project Onlinea. Mm. Eli se, että asiat syntyy suoraan Project Onlineen. Ja täällä meillä on vaan käyttöliittymä siihen, eli samanlainen aikataulun näkymä, mutta tulee Project Onlineista, eli käyttöliittymänä edelleen Teams, mutta aikataulusmoottorina itsessään toimii Project Online, ja itse asiassa silloin meidän raportoinnin datalähteenä toimii Project Online. Kyllä, eli te, joille on käytössä tällä hetkellä Project Online, niin nyt oikeastaan se yksi vaihtoehtoinen tapa tavallaan miettiä tulevaisuutta on se, että tekee tämmöisen siirtymävaiheen, ennen kuin pystyy kokonaan siirtymään pois Project Onlinein puolelta, niin tekee tämmöisen siirtymävaiheen, että lähtee rakentamaan tavallaan sitä uudistuksia tämän uuden Power Platform-alustan varaan ja tuo sitä käyttökokemusta tänne Teamsin päälle jo sieltä Project Onlinein puolelta. Kyllä. Eli tämmöistä niin kuin voisi sanoa, että hybridiajattelua vähän, että on tätä uutta maailmaa, mutta on sitä vanhaa maailmaa. Kyllä. Ja miksei vaikka, jos organisaatiossa on erilaisia tarpeita, koska samalla Project Online-lisenssillä kumminkin pystyy ajamaan kumpaakin. Kyllä. Project Online ja Project for Web, niin miksei eri organisaatioyksikötkin käytä sitä sen tarpeen mukaan, eikä pyri taas, niin kuin Ilkka mainitsi, niin samaan putkeen tunkemaan kaikkia asioita. Juuri näin. Yes. Palataan tähän meidän Motorcycle Helmet-projektiin. Täällä on myös muita elementtejä. Nythän meillä on täällä tosiaan sitten ihan yhtä lailla niitä tiedosta, ja tässä on nyt yksi malli. Sieltä voi löytyä mallipohja, ohjausryhmäkansiota ja muuta tietoa. Eli nythän me pystytään myöskin tänne luomaan ne pohjat valmiiksi, minkälaisia asioita siinä tietyssä projektityypissä pitäisi esimerkiksi dokumentoida. Kyllä. Ja minkälaisia asioita pitäisi ylläpitää siinä niin kuin dokumentaatiopuolella. Mm. Me voidaan luoda siihen malleja valmiiksi. Nyt se, mitä Microsoft Igniteissa julkaisi, on yksi ihan älyttömän makea juttu, on se, että tämä tehtävien hallinta ylipäätään, niin kuin, miten Office 365 määritellään tehtäviä. Ne tulee menemään tämmöiseen uuteen kokoomasovellukseen Teamsin päälle kuin Tasks. Mm-hmm. Ja se tulee menee vielä siihen, että sä voit jokaisesta Office-dokumentista, Wordista, Excelistä, PowerPointista sen sisältä luoda henkilöille tehtäviä. Mä kirjoitan Wordin dokumenttia ja sanon, että hei Mikko, voitko sä katsoa tämän? Mikolle syntyy tehtäväsi. Kyllä. Ja samalla tavalla me ollaan nähty nyt tämmöistä lupauksia, ei ole vielä siis toteutuksia, mutta lupauksia Microsoftilta, että myös nämä kaikki Project for Webin tehtävät tulisi sinne näkyville samoihin tehtäväsovelluksiin. Eli jatkossa mulla olisikin henkilökohtaisesti vain yksi paikka, mistä mä näen, mitä kaikkea ihmiset odottaa mun tekevän. On se dokumentin sisällä, on se projektissa aikataulusuunnitelmassa, on se plannerissa, missä tahansa. Kyllä. Ja se tavallaan koko tätä koko ajatusta siihen kiteyttää, että Teams on se käyttöliittymä kaikille tekemiselle. Kyllä. Se on se juttu. Nimenomaan. No se, mitä mulla on myös muuta ajateltu, useimmiten projektissa täytyy pitää muistiinpanoja yllä, ja mikä sen parempaa kuin OneNote? OneNote voisi sanoa, että se on ehkä historiastani kaikista eniten tykätty sovellus projektipäälliköiden keskuudessa. Kyllä, meidän käyttöön otoissa, niin mut ei aluksi. Mutta suurimman suosion saavuttaa, koska tiedon jakaminen, muistiinpanojen tekeminen, miksei myös meillekin. Kyllä. Sitähän me käytetään päivästä toiseen siihen, että me pystytään jakamaan tietoa
ja pidetään muistiinpanoja yllä niin, että kuka vaan meistä voi toimia asiassa eteenpäin sen tiedon varassa. Ja kyllä me nähdään, että OneNote on yksi niin kuin tärkeimmistä niin kuin sovelluksista tuoda myös helposti käytettäväksi siihen projektihallintaan. Ja nyt nämä uudet mahdollisuudet siihen, että me voidaan tehdä myös OneNoteen valmiita mallipohjia kopioimalla jostain toisesta OneNoteista osioita ja sivuja kyllä suoraan sinne projektille, niin tavallaan me saadaan rakennettua jo valmista niin kuin pohjaa, miten meillä hallitaan OneNotein sisältöä projekteissa. Kyllä. Ja se on aika iso osa sitä projektihallintaa. Kyllä. Ehkä yksi maailma muuttuu siihen, että ei käytetä niin paljon aikaa enää muistiinpanojen stilisointiin, mutta ne on myös jaettuna heti, koska ne on kaikki täällä yhdessä paikassa. Kyllä. Hyvä. Täältä löytyy samoja elementtejä muuten, mitä äsken katsottiin siitä uudesta projektista, mutta sitten meillä on täällä myös raportti. Eli siitä datasta, mitä me ollaan syötetty tälle projektille, meillä löytyy raportti. Ja se raportti näyttää sitten tältä. Eli tämä on projektikohtainen raportti ja tämä on nimenomaan tämän yksittäisen projektin raportti. Ja se, mitä me tällä saavutetaan, on se tietenkin, että me saadaan koko ajan ajantasalla olevan raportti, jos päivitetään tietoa, plus yhteismetallista raportointia kaikista projekteista, mitkä täyttää ne tietyt piirteet. Nyt meillä on tuotu se uusi tuotekehitysprojekti. Me halutaan, että tuotekehitysprojektista tulee tämän tyyppistä raportointia, ja silloin se raportti voisi näyttää tältä. Jossakin toisessa markkinointiprojektissa se meidän raportti voi olla hyvin, hyvin erityyppinen, mutta se on silti sen projektityypin mukainen. Eli silloin meidän on helppo myöskin tulkita niitä raportteja, kun meillähän aina samat asiat samassa paikassa siinä tietyssä projektityypissä. Kyllä. Ja kyllä se on se, voisi sanoa, että nykyään että ei me haluta lähteä tekemään integraatioita sillä tavalla, että siirretään tietoa järjestelmästä toiseen. Vaan kyllä se integraatio tapahtuu vasta täällä raportointirajoilla. Eli ei ole mitään, jos ei jotakin syytä, kyllä, älyttömän hyvää syytä, niin tämä on se paikka, missä me integroidaan dataa, kunhan niillä on uniikit avaimet. Kyllä. Pidetään huolta siitä, että meillä on tieto siitä, että mistä me saadaan projektin finanssidata, tuodaan se tonne sieltä järjestelmästä, tuodaan perustiedot toisesta paikkaa, aikataulutus Project for Webista vaikka, ja asiakkaan vaikka viestintä tai joku muu Teamsin jostain asioista. Eli rakennetaan tavallaan semmoinen raportti, että se projektipäällikön ei tarvitse lähteä keräilemään ja kirjoittaa uudestaan dataa, joka löytyy jo jostain. Kyllä. Ja se on ihan, se on nyt jo koettu niin monen vuonna tässä, kun Power BI:llä raportteja toteutettu, että se helpottaa kyllä projektipäällikön elämää ihan huimasti. Kyllä. Ja sitten taas se, että kun ei tehdä niitä raskaita integraatioita, niin silloin me ei tarvitse olla myöskään niiden tiedonsiirtojen päällä. Eli ei tarvitse huolehtia, että onko data oikein vai ei, koska kyllä tällä lähdejärjestelmään suoraan siihen raportointiin. No sitten meillä on vielä planner. Ja silloin paikkansa. Silloin paikkansa jopa yksittäisessä projektissa ainakin tänä päivänä, koska meillähän tulee haasteena tietenkin lisenssit, joista puhutaan vähän myöhemmin siinä, että jos me haluttaisiin nähdä näitä tehtäviä, mitkä meillä oli siellä aikataulussa äsken. Niin just nyt tänä päivänä ne ei sieltä tosiaan liiku minnekään, jolloin se käyttäjä ei saa sitä näkyvyyttä, varsinkaan jos hänellä ei ole lisenssiä, niin silloin. Mutta tämähän on todella hyvä tehtävien hallinta, ja niin kuin on puhuttu, nimenomaan tehtävien hallintaa. Eli meillä voi olla myös aikataulutus aikatauluna ja tehtävät sitten tehtävän. Eli meillä voi olla tämmöistä vähän niin kuin kahta eri näkökulmaa, kyllä, mitä aika paljon käytetäänkin. Joo, semmoinen nakkilista-tyyppinen juttu, niin ei se sovellu aikataulutussovellukseen. Ei, aikataulutuksen tehtävä ei ole listaa jokaista asiaa, mitä me projektissa tehdään. Ja sen takia, niin kuin mitä me pyritään niin kuin viestiin meidän asiakkaillekin, on se, että aikataulutuksella sä määrittelet, että koska asioita tehdään. Planneri on sitten todella hyvä siihen, että sä sanot, että hei Mikko, tee sä tämä asia tuohon mennessä. Eli se aikataulutus ja nakkilista on kaksi eri asiaa. Ja sen takia täällä Plannerilla on ihan loistavia niin kuin esimerkkejä, miten sitä kannattaa käyttää projektihallinnassa. Kyllä. Ja nyt esimerkiksi, kun teille syntyy projekti, jossa toistuu kaikissa projekteissa sama Plannerirakenne, eihän sitä nyt kannata lähteä käsin tekemään. No nythän on viime viikolla taas Ignitessa julkaisi, että nyt voi lähteä Plannereita kopioimaan. Toinen planneri kopioidaan toiseksi niin kuin uudeksi. Mutta se, että kun projekti syntyy, niin siinä samalla voidaan luoda plannerille pakettirakenne, valmiit tehtävät. Hei, meidän projektitoiminnassa, projektin aloituksessa pitää muistaa tehdä nämä asiat. Luodaan ne valmiiksi planneriin ne tehtävät. Projektipäällikkö voi vain sieltä ottaa ne asiat itselleen. Kyllä. Eli kyllä tämä planneri on ihan loistava työkalu ja se kehittyy tosi kovaa vauhtia koko ajan. Kyllä. Katsotaan vaan, miten se tosiaan se Microsoft Project for Webin tehtävät myös tulee nivoutumaan tähän, just näin, niin kuin me uskomme vahvasti, että se ne taskseihin tulee Teamsiin näkyviin, jolloin meillä on silloin kaikki elementit olemassa, mitä me tarvitaan projektihallinta. Ja toinen, mikä oli viime viikolla, että jos aletaan miettiä, että mitäs me kutsutaan muita tänne mukaan, jos meillä on vaikka ulkopuolisia toimittajia, kyllä, asiakkaita, no mitä sitten tehdään? No nyt se, mitä on pitkään kaikki odottanut, niin kanavat voidaan nyt tehdä
privaateiksi. Kyllä. Eli yksityisiä kanavia, eli sä voit nyt luoda semmoisen Teamsin, mihin sä kutsut sun yhteistyökumppani tai asiakkaan. Mutta sit sä haluat, että osa tästä tiedosta ei olekaan kaikkien nähtävinä. Sä voit nykyään luoda semmoisen kanavan, ja huomioon sun pitää luoda, sä et voi vanhaa muuttaa semmoiseksi. Uuden kanavan luoda, johon sä sanot, että hei, tänne onkin vain näillä henkilöillä pääsy. Eli nyt me päästään siitä maailmasta, että projektille syntyisi useita eri Teamsia tai SharePoint-sivustoja tai extranetteja tai jotain muuta. Se kaikki voidaan tehdäkin yhden ja saman Teamsin sisällä. Kyllä. Ihan loistava uudistus. Helpottaa hallintaa, käytettävyyttä. Kyllä. Eli on aivan mahtavaa. Eli tätä on se projektin hallinta. Eli suurena ideana, kun Ilkka siinä alkukalvoissa puhuttiin käytettävyydestä. Ja nyt jos mietitään, että me ollaan Teamsissa, missä edelleenkin Microsoftin isossa strategiakuvassa on ihan prio ykkönen tällä hetkellä. Teams siellä hoitaa, niin tarkoittaa sitä, että se käyttökokemus, kun te päivittäin kumminkin alatte enemmän käyttämään Teamsia, niin projektinhallinnassa käyttökokemus on sama. Kyllä. Ainoa vaan, että meillä on erilaisia välilehtiä, jotka tänne lisääntyy sen mukaan, minkä tyyppisiä projekteja me tehdään. Kun sitten siirryt ad hoc-kanavaan johonkin ad hoc-projektiin, mitä tehdään vaan puhtaalla Teamsillä tai sun linjatyöteamsiin tai muuhun harrastetiimsiin, niin kuin meiltä sulavalta löytyy, niin käyttökokemus on sama. Mutta nämä välilehdet vaan pelaa sen. Niin, ja pelaa sitä peliä, että mitä meiltä halutaan tällä täytettävä ja mitä me voidaan hyödyntää. Eli aika helppoa lähteä siitä tekemään. Kyllä. Palataan takaisin sinne PMOlle, koska nythän meillä äsken oli nimenomaan näkymää siihen, että mitä siellä meidän projektisalkussa oikein on sen raportin muodossa. Tämä PMO voi myös katsoa toisesta näkökulmasta asioita, eli taas kerran Power Appsi. Ja nyt niin päin, että meillä on tämmöinen lomaketyökalu, millä me voidaan katsoa kutakin projektia, voidaan katsoa omassa liikennevalojen mukaan, voidaan katsoa, että näetkö mulle kaikki, missä meillä on haasteita. Nopeasti suodatettu, nähdään mitä meillä on haasteita, ja tästä voidaan klikata, ja voidaan myös vaikka tarvittaessa käydä vilkaisemassa, että no mitä siellä koholla oikein on haastetta. Nyt tässä demossa meillä on editti, mutta tämä tullaan vielä jalostamaan niin, että meillä on myös kohta view ja näin poispäin, eli pystytään helposti vilkaisemaan, että minkälaisia haasteita siellä on. Miksei myös päivittämään? Eli jos on joku tehtävä, mitä PMO pitäisi hoitaa tuolla, niin PMO pystyy vähän niin kuin massana päivittelemään tätä helposti. Ja tätähän voidaan skaalata ja laajentaa pidemmälle vielä totta kai tuomalla erilaisia suodattimia. Nyt meillä on vain liikennevalot tässä käytössä. Ja sen lisäksi totta kai löytyy sitten haku. Eli jos mä hain täältä sanaa webinaari, niin sieltä löytyy. Sieltähän se löytyy. Eli siitä kauheasta massasta, mitä meillä on tavaraa salkuissa täällä, niin saa helposti haettua, suodatettua, voidaan tuoda organisaatiokohtaisia suodattimia tai muuta vastaavaa tietoa. Eli todella nopea ja helppo työkalu. Ja tämmöistä ei tässä siinä vanhassa maailmassa sille ei ollutkaan näin nopeasti saatavilla. Eli kyllä tämä käytettävyys on ihan eri näkökulmassa. Tuo lukee, Mikko, tuommoinen kuin resource management, niin muutama sana nopeasti niin. Siitä. No joo. Mainitsit siitä niin just äsken, että se tehtävätasoinen projekti, aika kevyttä, niin kun sitä oikein määrittelee, milloin sitä työtä tehdään muuta kuin se aikaväli. No entäs jos klikataan tätä välilehteen, niin klikataan tosta ja Ilkka voisikin vähän sitä kertoa, että mitä se oikein sisältää tämä asia. Resurssihallinta voisi sanoa, että se on yksi haastavimmista asioista organisaatiossa ottaa käyttöön. Hyviä työkaluja on todella vähän, mutta me ollaan nyt itse asiassa löydetty yksi ihan loistava työkalu. Me ei lähdetty sitä tekemään itse. Meillä on hyvä yhteistyökumppani tuolta Tanskanmaalta, joka on rakentanut meidän mielestä aivan loistavan resurssihallinnan työkalun, joka integroituu tähän meidän Teams-ajatteluun ihan täydellisesti. Eli puhuu edelleen sitä Office 365-kieltä. Tämä näkymä, mikä nyt teillä näkyy, on sieltä Project Onlinein puolelta, mutta ei vaadi Project Onlinea jatkossa. Eli idea on siinä, että on visuaalisesti hyvä työkalu, mitä myös projektipäälliköitä on helppo käyttää, mitä on resurssivastaavia helppo käyttää. Me ei lähdetä käymään tätä yhtään tämän enempää läpi, että jos resurssin hallinta on teille yksi kompastuskivi, niin meillä on ilosanomaa teille. Kyllä. Nyt tämä on jo koettu muutama asiakkaan kanssa, otettu käyttöön tämä heidän työkalu täällä ja käyttökokemukset on ollut positiivista, todella positiivista. Henkilöiltä, jotka on yrittänyt tehdä sitä vuosia, niin vihdoinkin sanoi, että nyt heillä on se työkalu, mitä he on tarvinnut jo pitkään ajan. Kyllä. Ja se on oikeasti iso juttu. Niin tämä on visuaalinen. Kyllä. Täällä toimii tämmöistä yksinkertaisesti drag and drop maailma. Eli hyvin samanlaista käyttöliittymää kuin äsken otettiin sillä projektin aikataulutustyökalulla. Mutta resurssihallinnasta, niin olkaa yhteydessä ehdottomasti, jos haluatte kuulla lisää. Se uppoo tähän meidän sulavan work management-ratkaisuun tuon kumppanituotteen kanssa ihan loistavasti. Kyllä. Yksi toinen asia, mikä meillä on nimenomaan salkkupuolelta, niin jos mietitään, niin
Mehän nähtiin äsken salkkunäkymää raportilla. Mm. Meillä on toinenkin tapa tehdä salkkunäkymää. Microsoftin Project for Mapissa kyllä on toinen komponentti niiden projektien lisäksi. Sitä sanotaan roadmapiksi. Yes. Eli roadmap-työkalu on myös näitä uudistuksia, mitä Microsoft on tälle Power-alustalle tehnyt. Tämähän on ollut jo vuoden päivät niin saatavilla. Tämä ei ole niin nyt just julkaistu työkalu, mutta nyt tämä Project for Web tuli tähän mukaan. Ja nyt tämä alkaa olla niin täydentyä siihen, mihin tätä on tarkoitettu käyttää. Eli jos sulla on tarve listata, että hei, listaa mulle, mulla on roadmap 2019 tässä, mitä asioita meidän pitäisi tehdä, ehtii tehdä, miten ne on toisistaan riippuvaisia, mitä asioita mun pitää seurata. Sä rakennat tämmöisen roadmap-näkymän, nostat niitä tehtäviä tänne näkyville, luot tänne tämmöisiä avainpäiviä, mitä sä haluat seurata. Ja sitten näiden statusta. Merkkaat vaikka käyttöönottoa, että hei, kyllä me uskotaan, että se on ihan ajalla. Uskotaan, että ollaan on trackissa. Niin, vaihdetaan se vihreälle. Kyllä. Ja seurataan tavallaan visuaalisesti, että miten meidän roadmap kehittyy, mikä asia muuttuu, onko meidän asiat kunnossa. Tämä on sama tuote, eli Project for Webin lisenssillä sulla on itse asiassa käytössä myös roadmap-työkalu. Ja tämän hienous on se, että me voidaan tehdä useita eri näkökulmia roadmapista, jossa samat projektitkin esiintyy. Kyllä. Eli siinä mielessä tosi hyvä työkalu voi olla henkilökohtainen roadmap, organisaatioyksikön kohtainen roadmap tai joku vastaava hankekohtainen roadmap. Ja samat projektit voi esiintyä näissä kaikissa. Just näin. Tosi hyvä työkalu. Hienoa. Tämmöinen demopläjäys oikeastaan. Joo. Näistä osin, eli tämmöisellä ajatusmaailmalla, mutta suurimpana kiteyttävänä tekijänä ehkä nimenomaan se käytettävyys. Kyllä. Se Teamsin ja käyttöliittymänä, jolloin se käyttökokemus pysyy periaatteessa päivittäin samana, koska nyt meidän ei tarvitse mennä ennen Project Onlineen, Teamsiin, SharePointiin, milloin minnekin. Kyllä, ja tehdään asiat hallitusti, se on se asia. Luodaan projekteille hallitusti Teamsit, missä on just semmoiset työkalut valmiina käytettäväksi, mitä halutaan, ja sitten, että se datan laatu on hyvä, jotta me voidaan käyttää sitä raportoimiseen. Ja yksi asia, mitä ei näytettykään teille, meillä on siellä bottikin olemassa, mutta ei näytetty sama asia, kun projektiluontilomake bottina. Mm. Eli voidaan botilla tuoda älykkyyttä lisää, ja siihen bottiinkin voidaan kytkeä sitten erilaisia toimintoja myöhemmin, jos halutaan. Meillähän voisi olla vaikka, otetaan vaikka uuden tuotteen kehitysprojekti, jossa esimerkiksi botti voi kysyä, kun sä oot valinnut, että tarvitaanko tässä esimerkiksi tehdä jonkinlaisia patenttihakemuksia tai muita, jolloin vastauksena on kyllä, jos on kyllä, niin se antaa sulle enemmän työkaluja. Mm. Tai miksi ei? Prosessin vaiheessa jossakin yhtäkkiä huomaa, että hei, meidän täytyykin tehdä vaikka patenttihakemus tai trademark-rekisteröinti tai mitä vaan muuta, niin kysyt botilta, että hei, tälle projektille tarvittaisi sitä, ja se botti voi tulevaisuudessa antaa sulle sieltä oikeat työkalut ja ohjeet tehdä niin tämä tehtävä. Kyllä. Vaikka mitä hienoa ideaa meillä on, mihin tuo kehittyy. No, mitä tämä tarkoittaa sitten, jos te olette kiinnostuneita meidän kanssa lähteä rakentamaan teidän projektisalkunhallintaa, projektihallintaa Teamsin päälle, käyttäen tätä sulavaa ratkaisua, niin käytännössä teidän kanssa mietitään yhdessä, että mitkä ne teidän tarpeet on. Me ollaan tehty hyvä pohjatyö valmiiksi, eli sitä ei tarvitse enää tehdä, vaan nyt mietitään se teidän tarve ja istutetaan se tähän ratkaisuun. Ja se on se meidän juttu, mistä meillä on nyt jo. Mitä? Mennään jo 300 käyttöönotettu projektia yhteensä, mitä me ollaan Mikon kanssa. 30 vuotta yhteistä kokemusta. Niin, ollaan, että voidaan sanoa, että kyllä meillä kokemusta siihen, että miten niitä asioita tehdään. Mutta hei, pakko puhua vielä lisensseistä. Kyllä, koska ne on Microsoftilta niin kumminkin hankittavaa ennen kuin pystyy lähteä mitään tekemään sen päähän. Kyllä. No mitä te olette äsken nähnyt, niin tarkoittaa sitten lisenssimielessä käyttäjille. No, tuossa ylipäätään tämä projekti, lisenssointimalli. Ja siellä on tullut uutena lisenssinä tämmöinen kuin P1, joka sisältää tämän Project for Webin käyttäjälle, eli sen aikataulutustyökalu. Ja siihen on tämmöinen 840 kuukaudessa per käyttäjälisenssi. Ja silloin sä voit käyttää sitä modernia aikataulutustyökalua. Mutta sitten jos sulla on tarpeita saada se projekti työasemasovellus tai projektin onlinein ominaisuuksia, niin sitten sä voit hankkia P3-lisenssin, joka sisältää myös tuon P1. Kyllä. Ja sitten taas tämä P5 on ehkä enemmän sitten vielä, kun mennään ihan semmoisille käyttöjille, jotka haluaa sitä salkkuanalyysitoiminnallisuuksia ja tämän tyyppisiä. Resurssipäälliköksi vastaan. Niin heille sitten on P5. Mutta jos nyt ajatellaan, mitä te äsken näette, niin P1 riittää. Sitten Power Apps. Ja Power Apps on ilmainen osittain. Se riippuu nyt vaan siitä, että mitä tietokantaa te käytätte datalähteen. Ja nyt kun me käytetään tätä CDS, niin se vaatii Power Appsista sen maksullisen lisenssin. Mutta muistakaa,
PowerAppsilla te voitte tehdä vaikka mitä. No, siis se on niin, niin rajaton se tavallaan, että ei tämä lisenssi kohdistu pelkästään tähän yhteen sovellukseen, vaan niihin kaikkiin kymmeniin ja satoihin sovelluksiin, mitä tullaan tekemään sen PowerAppsin päällä. Eli aika monella me ollaan nähty, että tuo PowerApps on jo hankittu. Eli ei se aiheuta lisäkustannuksia tämän mukaan. No, jos tämän ensimmäinen PowerApps on sovellus teille, mikä otetaan käyttöön, niin siinä on, tämä on pohdinnan paikka, että hetkinen, hankitaanko per app-lisenssi, eli vaan tälle meidän tuotteelle se lisenssi, vai hankitaanko semmoinen lisenssi käyttäjille, että voi käyttää rajattomasti. Power Automation, eli Flow, entinen Flow, sisältyy Power Apps-lisensseihin jo. Se ei tarvitse erillistä lisenssiä. Sen voi hankkia erikseen, mutta se sisältyy noihin olemassa oleviin lisensseihin. Ja sitten tietenkin tämä visualisointi. Eli jos haluaa saada hyvän näköistä raporttia, on se sitten projekti PMOlle tai projektipäällikölle tai resurssivastaavalle tai johdolle. Aika usein meillä lopputuloksena se, että johto saa suoraan ne projektin tilanneraporttiinsa tuolta ihan omaa nappia painamalla, niin Power BI Pro vaaditaan raporttien jakamiseen. Kyllä. Tämä on se lisenssimaailma, missä mennään mitä me äsken teille näytettiin. Kyllä. Semmoinen. Tämmöinen kokonaisuus. Kyllä. Mielellään nyt sitten, onko meille tullut kysymyksiä? On kysymyksiä. Otetaan kysymykset täältä näkyviin, niin katsotaan mitä kaikkia kysymyksiä on. Niin käydään niitä vielä läpi tähän. Ja ensimmäinen kysymys onkin, että voiko aiemmin tehdystä plannerista tuoda tehtävät skeduleen Project for Webiin? Ei vielä. Eli nyt tämän hetken tiedon mukaan, mikä mulla on, en ole katsonut vielä tänään asiaa, mutta toi Project for Webin tehtävien hallinta on vielä lukittuna rajapinnasta, mutta heti kun se avautuu, sinne pääsee tekemään niitä. Eli sitten ohjelmallisesti sen voi tehdä. Eli kyllä se nyt on enemmän tai vähemmän käsityötä tällä hetkellä. Kyllä, tällä hetkellä, mutta odotetaan tätä rajapintaa. Toinen kysymys on, että kuinka helposti näkee kaikki omat tehtävät, jos on mukana useassa projektissa, joka projektissa omat plannerit. No joo. Se on vielä ehkä haaste just nimenomaan Project for Webin osalta, että siihen ei ole suoraan omaa käyttöliittymää siinä, missä plannerissähän on se planner-hubi, jossa taas sitten siellä keskuksessa näkyy omat tehtävät. Eli me nimenomaan nyt uskotaan hyvin vahvasti siihen, että Microsoft tulee tuomaan nimenomaan ne projektin tehtävät siihen Teams-taskeihin, joka on se uusi juttu. Eli just tänä päivänä niin niihin ei ole suoraan näkyvyyttä. Viikon päästä voi olla eri asia. Tämä tulee kehittyä nopeasti. Nämä kehittyy niin äkkiä, että meidän perässä pysyä. Eli tämä on nyt versio 1, sitä ei ollut vielä julkaistu. Ne sanottu tuolla Igniteissa, että se on tulossa, mutta koska, niin sitäkään ei paljastanut. Seuraava kysymys onkin hauska, että meillä on tulla onkin demo-asia olemassa tähän, mutta ei näytetty. Voiko organisaation ne henkilöt, jotka on resurssoitu, kirjata tehtäville tunteja? Eli siis oli kyseessä pieni tai suuri projekti, eli periaatteessa 8 vaihtoehdossa. No, jos me puhutaan Project for Webistä, niin siinähän itsessään ei ole minkäänlaista tuntikirjauselementtiä, mutta Power Appsillä muun muassa ollaan toteutettu tuntikirjauslomake, jota voi käyttää Teamsista, web-sivulta, kännykästä, tabletilta, ja sehän automaattisesti muuttaa itsensä sen näköisesti, missä ollaan. Eli pystytään tekemään sellainen ratkaisu siihen päälle, mutta Project for Web ei tue itsessään tällä hetkellä tuntikirjausta. Kyllä, just näin. OneNotein mallipohjat kiinnostavat. Onkohan ne tulossa tuonne Teamsin puolelle? OneNotein mun mielestä ei ole, mä en ole nähnyt ainakaan missään, että olisi tulossa valmiita mallipohjia. Et enemmän se on niin kuin rajapinnan kautta sinne pystyy kirjoittaa asioita. Et se mallipohjan rakenne pitää ehkä tehdä niin kuin itse. Että kun syntyy uusi mallipohja tai planneri, OneNote siis, niin sitten sä voisit sen jollain tavalla sanoa, että hei, tuo tähän tämmöiset elementit, niin sitten rakentaa sen rajapinnan kautta. Kyllä. En ole kuullut, että sitä mallipohja-ajattelua olisi tulossa itse OneNoteen, mutta tämä on nyt mun tieto. Se on siinä standalone OneNoteissa omalla työpöydällä löytyy, mutta ei tämmöisessä jaetussa versiossa. Tämähän on enemmän modernin SharePointin tuomia ominaisuuksia taustalla. Hyvä. Miten toimii tuotekehitysprojektiominaisuus? Miten eroaa lyhyt iso projekti mallista? No nythän se eroaa siitä, että minkälaista elinkaarta me harrastetaan nimenomaan näissä projekteissa. On se tuotekehitysprojekti tai mikä vaan projekti, joka noudattaa prosessia, on porttimalli tai meilläkin on investointiprosesseja tuolla monella asiakkaalla tai niitä tuotekehitystä, niin periaatteessa sen hallinta riippuu siitä, että minkälaisia vaiheistuksia me tehdään ja mitä näissä vaiheissa vaaditaan. Eli mehän voidaan muuttaa sitä lomaketta sen mukaan. Kyllä, siirrytään onko hyväksymispyyntöjä. Niin, ideasta suunnitteluun. Siinä voi olla, että suunnittelussa vaaditaan jo enemmän asioita ja näin poispäin. Eli se perustuu siihen, miten se määritellään. Meillä ei siellä ole suoraan valmista mallia, mutta
aika monta ollaan toteutettu. Kyllä. Pystytään tota siihen antamaan näkemystä, että miten se kanssa toimii. Sitten on tämmöinen kuin, että roadmapista, eli sinne luodaan erikseen haluamassa tietoa. Se ei hae tietoa jostain tietolähteestä. Ei, siis roadmap hakee kahdesta paikkaa. Roadmap hakee Project for Webistä ja Azure Boardsista. Ja ilmeisesti myös Project Onlineistakin edelleen sen saa hakemaan. Eli sen saa hakemaan niistä sitä tietoa. Mutta jos esimerkiksi Project for Webissä päivität tehtävän aikataulun, niin se päivittyy roadmapissa. Mutta se hienous on se, että siellä on valmiit rajapinnat. Eli Power Apps ja Flow-ratkaisulla se pystyt rakentamaan käytännössä sen sinne ihan mitä vaan. Eli jos sulla tapahtuu jossain jotain, niin roadmapissa tapahtuu jotain. Se on Flowlla ihan helposti. Vaikka ne värit suoraan, että ollaanko me nyt riskissä vai onko kaikki ok vai. Ja tämä on just sitä Power-alustan tavallaan niitä hienouksia. Eli kyllä tämä tämmöinen muokattavuus ja omanlaiseksi tekeminen, tämä on muuttunut ihan älyttömästi siitä, mitä se on ennen ollut. Joo. Sitten onkin kysymys, että vaatiiko jonkun peruslisenssin alle, kuten esimerkiksi E3, tuossa ei... Hyvä kysymys. Tosi hyvä kysymys, koska me eletään Office 365, jonka osa Teams kyllä taas on. Eli kyllä siellä vaaditaan siis sitä peruslisenssiä alle, eli siellä pitää olla E3, E5, mä en tiedä, onko E1, miten hyvin, ainakin E3 ja E5 on semmoisia. Jos sulla on tietenkin E5, niin sä et tarvitse Power BI:tä enää ja niin edespäin. Eli nythän se riippuu ihan siitä, että mikä se sun peruslisenssi on. Mutta sulla tarvii olla siis se peruslisenssi, jolla sä saat käyttää Teamsia. Kyllä, se on se täytyy olla. Eli Office 365 lisenssi täytyy löytyä. Just näin. Hyvä. No sitten onkin mielenkiintoinen kysymys. Kuinka tulkitaan käyttäjä esim. Tuossa P1 Project for Web-tuotteessa? No lisenssithan on käyttäjäkohtaisia, eli lisenssi kiinnitetään aina käyttäjälle. Jos ei sulla ole P1-lisenssiä ja sä yrität klikata tuota schedule-välilehtiä sun Teamsissa, niin se kertoo sulle, että sulla ei ole käyttöoikeutta. Kyllä. Se ei päästä sua sinne. Tai Office 365 vohvelivalikosta ei löydy Project-linkkiä kyllä lainkaan, koska sinulle ei ole lisenssiä kyllä laitettu, jolloinka... Mutta nyt on hieno juttu se, että vaikka sulla ei olisi lisenssiä sinne Project for Webiin, niin Power BI:llä sä saat lukea sitä. Eli jos tehdään hyvä Power BI-raportti, mikä näyttää aikataulua, niin sillä, joka vaan on kiinnostunut katsomaan aikataulua ja tilannetietoa, niin ei hänellä tarvitse olla P1-lisenssi. Ja tämä on iso muutos. Tämä on iso muutos, koska ennen muinoin aina aloitettiin keskustelut siitä, että haluaako joku katsoa reaaliaikaista dataa, vaatii heti lisenssit. Eli iso muutos Microsoftilta. Ja sitten on viimeinen kysymys. Onko kokemuksia tai näkemyksiä tehokkaista Teamsin ja Jiran yhteiskäytöstä? Nykyiset plugarit hieman rajallisia. No ei ole niin kuin ihan semmoista syvällistä kokemusta siitä, eli kyllä me luotetaan enemmän siihen, että meillä noi pluginit, mitkä sieltä löytyy, toimii, mutta tuossa on semmoisia mahdollisuuksia, joissa me voidaan käyttää erilaisia näkökulmia siitä, että kun siellä Jirassakin on se joku elementti, mitä me käytetään projektia vasten, joka vaikka syntyisi sen projektin myötä, eli vaikka sinne syntyisi issue tai epikki tai mitä nyt sitten kukakin haluaa siellä käyttää mitäkin vasten, niin ajatuksena, että voihan me se nostaa erilaisiakin keinoilla kuin käyttämättä valmiita. Kyllä, plugineita. Eli rajapinnat. Rajapinnalla. Eli Jiran niin kuin mahdollistavat rajapinnat on kaikki käytettävissä nyt täällä pilvimaailmassa. Ja se nimenomaan tämä Power Automation niin kuin ajattelu Jiran kanssa on yksi isompia asioita, että pystytään sitä niin kuin hyödyntää tavallaan siinä. Ja nostaa ilman pluginiäkin se näkyville tuohon Teamsiin se kyseinen Jira-keissi. Eli ei ole välttämättä pakko käyttää niitä valmiita asioita, jos niissä on haasteita ollut. Ei ole tosiaan niin syvällisesti käytetty. Ei. Hei, siinä oli kaikki kysymykset. Oli muuten aikakin. Kyllä. Hei, tosi paljon kiitoksia teille kaikille, että jaksoitte kuunnella meitä, meidän ilosanomaa projektista ja Office 365:sta. Ja miten sulava Work Management Solution pääsisi ratkaisemaan teidän kanssa näitä. Ja jos olette kiinnostuneita kuulemaan lisää, niin mielellään jutellaan ja olkaa meihin yhteydessä. Kyllä. Mutta eikä tässä muuta kuin hyvää perjantai-päivää ja viikonloppuja kaikille. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Moikka. Moro.